No niin, terveisiä täältä netin syövereistä. Nyt tuli tuo näytönohjaimen vaihto ajankohtaiseksi, niin katsotaan, jos saataisiin oikein videota aikaiseksi asiasta. Tässä on nyt uusi näytönohjain, järkyttävä paketti. Katsotaan nyt ensiksi, mitä tämä sisältää. Mitä olisi tänne mahtuneet pakata tänne. Tämä nyt vastaa heti alkuvaiheessa. Oi voi voi. Pahvi on ainakin ihan reilusti. No niin. Päästään nyt se asia, mitä meillä täällä on. Tarroja. Jaha. Pika-asennosopas sarjakuvan muodossa. Mielenkiintoista. Sitten on vähän tämmöinen asiallisemman näköinen. Läpyskä. Eihän me niitä oleta koskaan, mikäs tämä on sitten. Ja sitten on ajurilevy. Tämä nyt on aika tärkeä jo. Joo, ja sitten on tämmöinen kiitoskortti. Ja sitten päästään itse asiaan. Järjettömän kokoinen ohje. Takolla tuo edes mahtua tuonne koneeseen, mutta katsotaan. Kaksi tuuletinta, lisävirta, liitännät, PCI. Mikähän? Jaha, poista ennen pelaamista. Tai siinä kuuluu lukee, että poista ennen asennusta. Mennään nyt tuohon vääksyäkään. Täällä on nyt sitten näköjään erinäisiä suojakikkareita. Lähtevät irti ihan näin. PCI-liitäntä, se on näköjään suojattu. No, tämä on nyt kutakuinkin purettu sitten. Nyt tämä on valmis asennettavaksi. Saapa nähdä miten käy, mutta me nähdään se hetken kohta. Mennäänpä koneen ääneen. No niin, ja sitten täytyisi kotelosta saada seinä irti. Tämä lähtee ihan käsin ruuvaamalla nämä ruuvit. Vähän noin. Vanha näytöohjain on tuossa. Nyt ei kyllä taida tämä mennä tänne millään. Jaa, taitaa se juuri mahtua. Kyllä on vähän ahdasta, mutta katsotaan miten käy. Ensimmäisenä tietysti otetaan virtaliittimet ja muut kaapelit näytöohjaimesta irti. Miten siellä on? Tämä on nyt sen verran vanha näköjään. Ja heikko tehonen, että se on ihan vaan ruuveilla kiinni täällä. Joku hetkinen tuosta piti vääntää. No, onpas se piukas. Tuo pitäisi lähteä nyt sitten irti, mutta katsotaan se valolla. Joo.
Täällä on muuten joku lukitusnippa. Avataan se. Onko toi nyt vielä kiinni tollakin se kuitenkin? No me joudutaan toi joka tapauksessa ottamaan irti. Joo, heti lähtee paremmin. Vanha näytöohjaama vaan vedetään pois, ei siinä muuta. Tää oli näköjään jo korkeudestaan 2, niin kuin tuo uuski. Nämä kaapelit täällä kyllä saattaa olla hiukkasen tiellä. Joo, mutta nyt sitten aina kun on kone auki, niin on hyvä vähän putsata pölyjä. Ei missään nimessä sitten imurilla minkään harjan kanssa. Se aiheuttaa staattista sähköä ja nämä elektroniikka ei ole kauhean ystävällisää staattisen sähkön kanssa. Otetaan tämmöistä Airspray Cleaning lukee tässä kyljessä. Tämä on niin kuin väitetään, että paine ilmaa, mutta kun tuoteselostetta lukee, niin tämä on kaikkea muuta kuin ilmaa. Täällä lukee sisältö propaani butaani. Alifaattisia hiilivetyjä yli 30%. Jaha. Täällä on hyvä putsata tuolta vähän. Näin. Mitäköhän meidän mahtaa käydä? Pitäisikö se pistää? Toi oli nyt ylemmässä. Täällä on nyt 2 liitäntää. No. Nyt on kyllä tämä kiintolevy, että ei ole nyt kyllä ihan parhaassa mahdollisessa paikassa. Tietysti niin jos ne siirtää alemmas sitten, jos ei muuta ottaa ton pois, niin eikä siinä sitten muuta. Katsotaan miten käy. Tämä siis pitäisi mennä nyt näin päin. Mutta nuo kaapelit tuolla ei kyllä nyt. Hiukkasen ahasta. Itse asiassa korkeuden puolesta meidän täytyy ottaa toikin irti tuosta. Yksi suojelu. Noin. Puhaltimen piuha nyt tuossa. Hetken, mihin me saadaan se piiloa. Tuleepa mielenkiintoinen operaatio. Saakos nämä täältä muuten irti jotenkin? Eihän tuolla muuten mahtaa olla kiinni, ei mitään. Joo. Nyt meidän täytyy saada nämä kiintolevyt siirrettyä jonnekin huitsin nevaraan täältä. Tuolta kiinni. Joo. Kumpis tää nyt? Toi on terän, se on seilevy. Me täytyy siirtää nuo tonne alas ja ottaa tuo kehikko tosta irti, muuten tää ei tänne mahu.
kyllä. Tämmöistä tämä on aina, kun asennetaan, eikä varsinkin kun ruvetaan videoimaan, niin ei tule mitään. No niin, pari minuuttia myöhemmin. Saatu ylimääräistä tavaraa pois tieltä. Nythän tää pitäisi mennä sitten ihan heittämällä. Pitää toi tuulettimen piuha, kun katsoo, ettei se jää puristuksia tonne. Minnekäs päätään. No tuolla on tilaa tossa kohtaa, joo. Ja tuommoinenkin suuri. Ei ole. Noin, se naksotti sinne. Sitten ruuvataan se kortti kiinni tuolla ruuveilla tänne. No, mihin se meni? Missä on mun tassulamppu? Tuolla. Tai pyörän valasinhan tämä on. Jaha, se meni mustaa aukkoa, kun ei enää ollenkaan. No sain se nyt kilisee täällä. Mielenkiintoista. Tuolla, mut sit sinne meni joku toinenkin. Tuossa äsken koirottelin noita. Missäköhän se kilisi? No, hän on missä on. Pistetään nyt tämän takaseinä ainakin kiinni. Mahtokohan nämä sitten kaikki liittimet tulla tälle levylle kiinni. Näyttäisi olevan. Vähän on nyt ahasta, mutta tuota, eiköhän tämä tästä. Ruuvataan nämä nyt kiinni, kun unohdetaan tämä puoli. Noin. Kokeillaan uudestaan, saataisko me tämä tänne kiinni. Tänne. No, menes nyt sinne. Nyt se otti kiinni, hyvä. Tämä näytönohjaaja pitää aina muistaa ruuvata tänne kiinni, ettei se pääse siellä liikkumaan. Tuossa nyt on tuo toinenkin, pistetään se nyt tonne, vaikkei se tarvitse kyllä kauheasti tasamallis ottaa kiinni, mutta ei se mitään. Ja siis tuo yksi suojalevy ei olisi tarvinnut ottaa sieltä pois, mutta olkoot. Nyt se on paikallaan. Vanha oli sen verran heikkotehoinen, että siinä ei ollut lisävirtapiuhaa, mutta tämä vaatii sen. Eli tuolla kohtaa. Ja ne pitää viedä tänne virtalähteeseen. Mikäköhän täällä on muuten teho? 800 wattia, no ainakin riittää. Joko kaapeleita sitten,
ostamaan tai sitten mulla on emolevyn paketti tallessa vielä vuosia takaa, niin otetaan täältä sopivat piuhat. Mikäs se nyt on, 8 tai 6? Mun mielestä tämä oli 8 pinnin, niin nyt kokeillaan sitä. Pitäisikö mä nyt kerrankin kokeilla katsoa, mitä ohjekirja sanoo asiasta ennen kuin ruvetaan. En ole ikinä vaihtanut näytöohjainta, jos olisi tämä erillinen virtapiuhan vaatimus. Siinä mielessä voisi ehkä olla hyvä kurkata, mitä tämä nyt. Ai, näitä on 2 täällä. Joo. Miten kun mä... No en mä tietenkään sitä tänne ottaa. Mielestäni 8 pinninen oli jossain ohjeessa, niin kyllä se silloin täytyy sellainen olla. Tämä on kiinteä. Jaha, tuolta puuttuu. Mikäs tää on toinen piuha? Vai näissä on tää yksi nyt sitten irti? Nämä on kyllä ihan identtisiä muuten. Joo. Tämän mukaan tää vaatis molemmat piuhat. Voi voi sentään. Liitä. Mun mielestäni tää kyllä pitäisi tarvii kuin yhden, mutta tuo... No me kokeilemme miten käy. Kummikkos päin tämä nyt sitten kuuluu, hetki, ne pyöreitä, eli noin päin. Joo, ei nyt noin päin ainakaan. No, mikäs nyt on? Eikö tää nyt oikein ole yhteistyöalunen vai? Kyllä nää samanlaisia nää piuhat on. Mä en yrittänyt väärin päitä tätä piuhaa sitten. Noni, näköjään. Aina oppii jotain uutta. Onneksi ei yritetä väkisin. Ja virtalahtilla ihan samanlainen liitäntä. Kun tää on 8 pinninen, se lyödään tuonne 8 pinniseen sitten vastaavasti. Noin. Kaapelit tonne vähän piiloo. Nyt veikkaan kyllä, että tämä kansi taas tekee vähän juttujaan tässä. Mutta se on nyt siis asennettu, joo. Ei mennyt niinku Strömsössä, mutta ei se mitään. Eihän ne yleensäkään mene, kun mä rupean jotain videoimaan, niin aina menee pieleen enemmän tai vähemmän. No, sitten pistetään tää tuonne. Valtakunnan verkkoa kiinni ja katsotaan, lähteekö tää pyörimään. Ja jos lähtee, niin pistetään suojapelti tänne sivulle kiinni. Aika mielenkiintoinen operaatio taas. Sikäli hyvä, että kun tää Nvidia, niin kuin tuo vanhakin, niin ajuri on sama, mutta periaatteessa olisi kai hyvä tehdä puhdas asennus sinne ajuripuolelle. Varsinkin kun tämäkin kone on nyt 3 vuotta pyörinyt, niin siellä on vaan päivitys pistetty vanhan päälle, niin se puhdas asennus on varmaan ihan hyvä tehdä ainakin 3 vuoden väliin. Useamminkin kyllä varmaan. Mutta ei mitään, mennään katsomaan, lähteekö tämä henki vai tarvitaanko me ammattilaisen apua tässä. No niin, käynnistys yritettiin, mutta ilmoitti heti, että tarvii lisää virtapiuhoja. Ei mene siis yhdellä, niin... Lyödetään toinen kiinni sitten vielä. Oho, ihan noin. Tää on se 6-napanen. Voi voi.
Se on sitten varmaan tuo viereinen tuossa. Paitsi, että se ei tuostu menemään sinne. Jaha. Laitetaan sitten tuota alempaa kokeillen. Ja sinne se meni heti. Toi jäänyt kyllä vähän rumasti. Tämä emolevyn mukana ei tullut muuta kuin tollasia, että tää täytyy ne sit... No, ei voi mitään. Olkoot siinä. Ei muuta kuin uusi yritys. No niin, se meni sinne sitten, kun saatiin lisää virtaa näytönohjaimeen, niin rupesi toimimaan. Näytön tarkkuutta täytyy tietysti muuttaa. Nyt meni näyttökin meinaa uusiksi. Ja siellä se nyt parasta aikaa asentelee ajuria, mitä se Windowsilla sitten tarkoittaneekin. Jotain omia juttuja, mutta kuitenkin. Mutta siis asennus toimii, näyttö toimii. Nyt täytyy sitten ruveta testaamaan, että onko siinä niin paljon potkua kuin pitäisi. Tosiaan näyttö meni uusiksi. Mulla oli niin vanha näyttö, että se oli vielä VGA-liittimillä eikä mitään muuta mahdollisuutta. Kuvaruutukin oli jo huima 4:3 mallia. Näyttö oli joka tapauksessa menossa uusiksi, niin kävin sitten hummaamassa uuden. Nyt olen siirtynyt virallisesti Full HD-aikaan tietokoneessa. Tällaisia liittimiä ei taida enää löytyä muuta kuin museosta ja minulta, mutta siis tällainen liitäntä ei käynyt sinne näytön ohjaimeen. Toki olisi voinut nostaa jonkun välikikkareen, jolla se olisi saanut, mutta ne nyt on aina mitä sattuu. Parempi kuin pistää suoraan ilman välikappaleita. Mun mielestä toimiihan ne välikappaleet, jos semmoisen sattuu löytämään. Mutta nyt on uutta sitten sielläkin. Tosiaan ylimääräisiä osia jäi. Joku kiintolevy, kehikko, toinen niistä. Vanha näytönohjain. Tää oli yllättäen tässä suunnassa kahden PCI-paikan vaatima näköjään. Puhaltimekki vielä toimii. Tää nyt on kuitenkin toimintakuntoinen, niin en heitä pois. Käytän tämän, tai pistän tämän varaa osaksi, että jos tuo tilttaa jossain vaiheessa, niin yleensähän ne tilttaa perjantai-iltana, kun liikkeet on kiinni ja lauantaina ei kukaan asiantuntija ainakaan osaa tämmöisestä mitään sanoa. Niin saa sitten viikonlopun ajaksi kuitenkin uuden, tai ainakin näytön sinne näytölle. Mutta joo, tällainen tapaus. Ei tämä nyt mennyt ihan niin kuin piti, mutta tuota ohjain toimii. Ja niin kuin taisin sanota tuossa alussa, niin näytöohjaimen ajuri on hyvä. Vaikka se nyt on tässä tapauksessa täsmälleen sama. Mutta huomasin, että kone on 3 vuotta vanha, niin kyllä se, kun siinä on vaan päivitys lyöty päivityksen päälle, niin ehkä on hyvä tehdä se puhdas asennus sinne tässä jossakin vaiheessa. Katsotaan nyt, kun se saadaan toimintaan. Tosiaan näytön tarkkuus täytyy vaihtaa, kun näyttö vaihtui. Ja ne ajurit nyt tarkistaa, että se rupeaa toimimaan. Sen huomasin jo heti, että Boink-ohjelman kun käynnistyi, niin se sanoi, että ei GPUta. Tai jotain tämmöistä sopivalla Lontoon murteilla kuitenkin. Eli ainakaan nyt Boink ei tunnista näytön ohjainta tällä hetkellä, mutta eiköhän se sen tunnin päästä tunnista. Niin minä pistän sen tunnistamaan nyt. Mutta tällainen tapaus. Minä menen nyt kahville, olen sen ansainnut tässä välissä. Palataan jossain merkeissä asiaan, ehkä mahdollisesti joskus.